Ja tosiaan, moi kaikille ja tervetuloa tähän mun videoon. Mä just ehkä tunti sitten aloitin pelaamaan ja näin. Kävin äsken syömässä. Sitten me hoidettiin tää kamera. Tai tää kun tällä ennen kuvattu. Niin ja mulla on tässä parisataa, noin 204 tarkoituksia. Ja mä ostin jo, kävin tutkimassa tuolla Pintassa ja ihan sitten tuollakin, oli nämä kaupat. Ostin nämä kaikki, ja ne on yhdet päällä. Ja joo, oli näin heppo. Lähdetään shoppailemaan. Ja tänä vuonna täällä ei oo tätä, mikä tää nyt on tää pilvimaailmaa. Ei oo tässä. Okei. Laita ääni vähän hiljemmalle. Kattokaa ketään. Voitais aloittaa tästä. Siis kappaleet, mitä mä haluaisin. Tää löytyy aika paljon itse asiassa, mitä mä haluan. No, näistä mä vaan mietin ehkä tätä hattara haaveneule takkia. Mikä toi nyt onkaan. Että en mä oikein näitä tyypännyttyä haluu, mutta niinku näitä mä rupesin miettimään. Vaikka näin me tällä hevosella. Niin tästä voi katsoa, että mä mettää kyllä kivalta. Aivan malttaisi ostaa näitä. Mutta joo. Sitten tässä näkyy nämä kaikki setteinä. Tää on tämmönen yksi iso. Niin tää on täällä tästä. Ja noin. Ja tää on niinku tää yksi. Tämä. Niin tästä setistä mä vähän mietin niinku tätä huopaa ja tätä neuletakkia. Tätä nyt onkaan. Ja mä voisin nopea katsoa yhden jutun. En siis niinku laskenesta, että ihan jonkun muuta vaan. On täällä iskän tietokoneella tää YouTube-kanava. Mutta en näe ainakaan täällä, kun puhelimesta katsoo näitä liveä, niin ei tää oikein nyt oo tätä, mitä mä kuvaan, niin täällä ei ole sitä livenä, mutta joo. No, eipäs mitään. Ja nyt tuolta tanssilatteelta ei kuulu enää mitään. Tai kysyt vähän. Okei, no kattoo nyt kohta, mä en oikein tätä. Siirrytään seuraavaan. Nyt sit tulee vähän enemmän. No viime vuonna oli se pilvimaailma, nyt ostin nää. Katsotaan täältä. Vaikka mä katoin tätä silleen, että mä haluan, mutta en mä tätä mekkaa. Mä en käytin mitään mekoista. Ei varmaan kovin mekaa. Ainakin luulen olla. Mitä nää? Semmoista. Ei. Niin, joo. Näitä mä olin viime vuonna ostanut tän, mutta mä jostain sitten myin tän. Näitä voitais katsoa ihan ekana. Riippuu vaan, että onko mulla tilaa. Nää aika kalliita. Mä en ostaa tämänkin. Tai niinku, sitten kun mä nyt tuhlaan rahoja, niin en tiedä tuhlaanko kaikkia. Niin sit mä rupean selkeä säästää. Jouluna tulee varmaan joku
hevosten osto shopping spree. Ja sit kun tää homma tulee ensi vuonna, niin mä ajattelin, että sen yhden hevosen, mutta voidaan käydä katsoa sitäkin. Mutta ei muuten silloin enää riitä rahat. Mä vähän kattelin silleen ennen kuin ottasin kuvaa ja ennen ruokaa, niin silleen ilmaisatulaina. Että tässä tulee jo tässä niinku pois. En mä ehkä osta tätä, kun mä jo myisin, niin mä kyllä sitä huomaan taas. Mä mietin tätä huopaa vielä. Siis mulla oli tääkin, tämänkin mä myin. Mä en oikein sit uskalla tuulaa näitä rahoitusta, mutta annetaan vaan mennä nyt. Niinku, joo. No en mä oikein ehkä tykkää tästäkään. Mä en oikein vältä näistä suista enää. Tykkää muista. Vähän uudempaa ehkä. Tää ei oo. Mä vaan niinku sillä ärsyttää, kun nää on näin kalliita. Ei oikein haluu. Enkä haluu tuppaa. Jos mihin toi? Niin se on tähän. Mä katsoin, että nää on näin kalliita. Joo. Voitais aloittaa näillä. Mössönä. Tuo. Mä otan nyt nää ostokset tähän. Tai virhe ottaa tämmönen, että kännykää vaihtaa tää. Ja sitten kun mä oon laittanut hepaa, niin sille mä en laita mitään varusteita, koska mä ostan. Sit mä esittelen ne tavarat taas. Tässä on vähän, no en oo ollut kipeänä, mutta no ehkä vähän flunssassa. Eli mä otan tätä hevosen vaan nyt näin. Heippa! Mun kotitalli oli tosiaan ennen Jorvikin talleilla, mut nyt se on täällä Sepolla. Sitten me saadaan tässä juosta tonne. Niin tää on kyllä nopea. Siis mä en oo pelannut yli viikkoa. Ja tää vaikuttaa näin nopealta, vaikka tuolla on toi mielen alla ihan alhaalta toi. En oo hoitanut. En mä yleensä näitä hoida. Joo. Eiku vääräs mulla. Tonne mennään. Eli mennään tonne ja sitten ruvetaan oikeesti törsäämään. Eiku, jos mä katsoin sitä yhtä semmosen niinku yhden tubettajan videota aamulla ja sano törsätä, niin nyt mä en pääs sanoa sitä. Mut joo. Voitais muuten mennä aina kattoo nyt niitä tavaroita mitä ostaan. Ja sen jälkeen mä voin näyttää ne hepat tai se hepa mitä mä haluaisin ostaa. Mutta nyt kun mä vaan tuulisin mun rahoja, niin mä en oikein voi. Se paitsi se oli jo pääseekään tästä. Oho. Se oli joku, se hevonen oli jotain 749 starcoinsia. Ja ei nyt mitä sillenkään maksaa. Ja. Okei, tän huopaa mä katon vielä. Tota mä en kyllä viitsi ostaa, kun mulla on tää. Tää oli aika repi. Mä näyttää tosi hieno. Mitäs ton... Missä toi setti on? Mitä toi setti? Ne on hienot. Mä harkitsin noita tosta nyt silloin viime vuonna, mutta ei halunnut. Tai en halunnut.
Okei, niin mitä ihmettä? Miksi tää saa tällä? Miksi tän sai tolla? Siis mitä ihmettä? Miksi ton saa tolla? Anteeksi, mitä? Okei, me otan nopea puhemislaskimen ja lasken, että paljon mä sit mulla on nytten ei oo ton verran kun ton verran. Jos mä ostaisin tän, niin kasit. Niin mulle jäi, jos mä ostaisin tän huoman, mulle jäi vaan 89 konissa. Siis mä saisin myös tän, mut sit mä en sais näitä suitsia. Mut hei, miksi nääkin? Miksi nää menee tällä? Tää on sen verran. No, mä ehkä vielä sitä. Mä vaan katson ensin kaikki. Jos täällä on jotain mitä mä haluan. Ei täällä nyt oikein oli. Ja ton. Ja sit ton ostaisin. Ton aika vaalean. Sit mulla menisi niinku siinä rahat. No katsotaan. Tää yksi puoli vielä. Tai no, niin täällä. Tää oli vaan tää huopsu. No, mä otan nopea ton vielä. Ja sen jälkeen... Koska mä haluaisin niin paljon tän. Miksi tää... Anteeksi, mitä? Miksi nää nykyään menee? No, kattokaa nyt. Siis tää heppa näyttäisi ihan sika hienolta. Jos tällaiset suit. En mä niitä oikeesti ostaa. Niin mä ajattelin jopa tällaisia suojia. Niitä. Hetkinen. Eihän mun tarvitse noita ostaa. No ostan nytten vaan se satula tai toi huopa. Koska mä haluan tällä globaalisti eikä ostaa mitään uutta. Tyypit. Oisit sanonut vähän myöhemmin. Tai vähän aikaisemmin. Koska mä olisin täällä nyt tullut varmaan. No maailmalla muuten niitten rahat. Siis kattokaa näitä ruopia. No on sika hienoa. Tää sikana kaikkea uutta. Mä huudanko? Mä en oikeesti mutta... Kauan. Loppu tohon. Okei. Mitä? Mitä mä äsken painoin? En tiedä. Mut niinku siis tyypit. Kattokaa. Ja mä ostan tän sekin nopea. Koska nää on vaan yhden ässeen. Tai sitä konsi. Ei se paljon ole. Kattokaa niin. Siis taas. Joo. Kiva. Eli. Tossa on nyt uusia juttuja. Sitten plus noin. Joo, mä oon tässä välillä hiljaa, koska iskipilaitit minua täytyisi lopettaa. Niin ton verran, että... Otas nyt ulos. Oppiplin. 166. No kyllä mä silti saisin, mulla jäis 26. Ja... Nyt niin äkkiä. Eli mä saisin nää valmiit. Vissinkin. Ottakaas niin. Mä menen nopea globaaliin.
Täältä mä haluaisin näitä. Siis mä laitan nyt tän yhden sitten tähän. Mitä vitsiä tää oikeesti menee tällä? En oo se olettanut. Niinkö? Tää. Koska en oo muuta menis. Nää on hienoa. Mä voisin itse asiassa kerätä 2000 kaikesta mun entäs videolla. Eli nyt mä ostin tasatulan ja sitten kerään 2800 sillinkin. Ja nyt mä kutsun ensin jättää videot tuolle.